Tänä tiistaina jatketaan vastaamista kysymykseen, mitkä ovat osta ja pidä asuntosijoittajan pahimmat virheet. Vuorossa on osa kolme huonosti hallinnoituun taloyhtiön sijoittaminen. Joka tiistai vastauksia asuntosijoittajia ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Saan paljon onko tämä hyvä diili tyyppisiä privaattikysymyksiä. Ja koska en enää pysty vastaamaan näihin yksittäisiin kysymyksiin, ajattelin tehdä tällaisen sarjan Ostan asuntoja YouTube-kanavalle, jossa pyrin käymään läpi Osta ja pidä asuntosijoittajan kannalta pahimpia virheitä, jotka mun mielestä voi aiheuttaa sen, että suunniteltua toiminnan kasvattamista niin voi olla vaikea jatkaa tai siihen tulee paha töys. Ostan YouTube-kanavan videolla numero 92 käytiin läpi ensimmäistä virhettä, joka on sijoitusasunnon ostaminen mikromarkkinalta, jonka ansainta logiikkaa ei ymmärrä. Videolla numero 93 käytiin toista virhettä, joka oli remonttikustannusten aliarviointi, joka on hyvä johdanto tähän kolmanteen osaan johdantona. Se on hyvä sen takia, että siinä edellisessä videossa käytiin taloyhtiön remonttien aliarvioimista ja niiden kustannusten unohtamista, kun tehdään niitä sijoituksen tuottolaskelmia ja määritellään sopivaa summaa, minkä kohteesta voisi tarjota. Yritysmaailman logiikkaa soveltaen, niin taloyhtiön toimitusjohtajana toimii isännöitsijä ja taloyhtiön hallituksen tehtävänä on määritellä taloyhtiön strategia ja valita sen toimitusjohtaja eli isännöitsijä tätä strategiaa toteuttamaan. Mikäli isännöitsijä osoittautuu kyvyttömäksi tässä tehtävässä, niin hallituksen tehtävänä on isännöitsijän vaihto. Tähän taloyhtiön hallinnointiin liittyy hallituksen puheenjohtaja, hallitus, isännöitsijä, huoltoyhtiö, taloyhtiön osakkaat, joista on sekä taloyhtiössä asuvat osakkaat että vuokranantajaosakkaat ja sitten asukkaat, joita on nämä omistaja, asukkaat ja vuokralaiset. Mitä enemmän haluaa asuntosijoitustoimintaansa kasvattaa, niin sitä tärkeämpää on välttää sellaisia taloyhtiöitä, jotka on huonosti hallinnoitu. Tästä huonosta hallinnoinnista seuraa asuntosijoittajalle suurta ajankäytöllistä haastetta, jonka lisäarvo on hyvin pieni. Käy tässä videolla läpi käytännön esimerkkejä, millä tavalla tällainen huonosti hallinnoitu taloyhtiö ilmenee käytännössä. Ja tässä välissä kiitollisuuden osoitus sponsorille sijoitusasunnot.com ostaa kokonaisia kerrostaloja tukkualennuksella, jalostaa niistä optimaalisia asuntoja sijoittajille ja tarjoaa niitä alle markkinahinnan. Käy sijoitusasunnot.com sivustolla, liity sähköpostilistalle ja saat tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Toinen hyvä syy käydä sivustolla on uusi sijoitusasuntojen markkinapaikka. Tarjolla on yksittäisiä asuntosijoittajille sopivia asuntoja, joiden myyntiilmoitukset on laadittu nimenomaan asuntosijoittajan tarpeet huomioiden. Taloyhtiöviestinnän viestinnän tärkeyttä on korostettu varmaan viimeiset kymmenen vuotta. Että jos rupeaa kaivelemaan vanhoja kiinteistölehtiä, niin varmaan melkein joka lehdestä löytyy artikkeleja, joissa kerrotaan, kuinka tärkeitä tämä taloyhtiön viestintä on. Silti tänä päivänä 2020 valtaosassa taloyhtiössä niin tulee vuokranantaja osakkaille yksi viesti kerran vuodessa, joka on taloyhtiön varsinaisen yhtiökokouksen tekemä päätös, jossa kerrotaan, mitä tapahtuu vastikkeelle, ei tämän vuokranantajan asunnon hoitovastikkeelle kokonaisuudessa, vaan kerrotaan, että mikä on tulevalle vuodelle. Vastike euroina per neljä. Tässä viestistä puuttuu, muuttuuko se, eli asuntosijattaja joutuu aina itse tarkistamaan, että oliko se sama vastike kuin viime vuonna, ja jos se on erilainen, niin sitten laskemaan, että mikä se uusi vastike on. Seuraavaksi kerrotaan, mitkä on vesimaksut ja autopaikkamaksut ja mahdollinen rahoitusvastike tulevana vuotena. Jälleen. Sama asia, siinä ei kerrota, nouseeko ne ja kuinka paljon ne nousee. Saman tiedon vuokranantaja osakas saa sitten, kun hänelle tulee e-laskuna tai paperipostina tulevan vuoden vastikelaput, niin sieltä se tieto selviää. Tällainen viestintä taloyhtiöstä vuokranantaja osakkaalle päin on mun käsityskuvan mukaan surkeeta, jos kymmenen vuotta on puhuttu taloyhtiöviestinnän tärkeydestä osakkaille. Positiivisessa mielessä ääripään esimerkkinä on yksi taloyhtiö, jossa tehtiin osakkaille sellainen vuosikirje, jossa oli 12 kohtaa ja suurin piirtein 12 kuukauden ajalta oli joka kuukausi kerrottu, muutamalla lauseella, mitä taloyhtiössä oli sen vuoden aikana tapahtunut. Sillä tavalla ulkopaikkakunnallakin asuva vuokranantaja osakas sai erinomaisen käsityksen siitä, että mitä taloyhtiössä on tapahtunut. Eli kannattaa yrittää välttää sellaisia taloyhtiöitä. Tällainen viesti vuodessa taloyhtiöltä on ihan ok, mikäli se on hyvin hallinnoitu taloyhtiö ja silloin vuokranantaja osakas voi luottaa siihen, että asiat on hyvässä hoidossa, vaikka sieltä enempää viestintää ei tuukkaan. Kun tällaisia typistettyjä viestejä tulee kerran vuodessa, niin huonosti hoidetuissa taloyhtiöissä, niin vuokranantaja osakkaalla voi mennä muutama vuosi, kunnes hänelle valkenee, kuinka surkea tilanne siellä taloyhtiössä käytännössä onkaan, kun mitään konkreettista viestiä sieltä taloyhtiön hallinnan laadusta ei tule. Toinen asuntosijoittajan toiminnan kannattavuuden kannalta huono tyyppinen taloyhtiö on sellainen, jossa vuokranantaja osakas on toisen luokan osakas ja vuokralainen on toisen luokan asukas. Konkreettisena esimerkkinä tästä oli mulle kerran soitti haastemies ja kysyi, että oletko kotosalla, että hän tulisi tuomaan mulle haasteen. Ja olin pahan kotosalla ja haastemies tuli käymään ja juteltiin siinä mukavia. Ja siellä oli taloyhtiö käräjäoikeuden kautta lähettänyt mulle vuokranantajana tiedoksi siitä, että mun vuokralainen on aiheuttanut taloyhtiössä häiriöä ja mahdollisesti polttanut siellä asunnossaan kannabista. Mä kuulin tästä asiasta tietysti vuokranantajaa osakkaana ensimmäistä kertaa haastemieheltä ja myös vuokralainen kuuli asiasta ensimmäistä kertaa saman haasteen saatuaan. No, asia ratke sillä, kun selvisi, että se mölyhaitta tuli siitä muuten mukavasta naapuri asunnon omistajapariskunnan asunnosta, kun se mies otti vähän vihalientä ja yöllä menetti aina hermonsa. Ja tämä kannabispoltto loppui heti siinä rapussa, kun vuokralainen siirsi hajukynttilänsä, tuoksukynttilänsä olohuoneesta makuuhuoneen puolelle. Mutta se, että mä vuokranantajana sain tämän asian selvitettyä sillä tavalla, että kaikki ymmärsi, että nyt tämän varoituksen perusta poistui kokonaan, niin Siihen meni multa aika monta tuntia aikaa ja onneksi tässä tapauksessa vuokralainen ei nostanut kytkintä, vaan on jatkanut asumista asunnossa ilman, että on tullut uusia valituksia ja vuokrat natsattelee sovitusti tilille kuukaudesta toiseen. Sen sijaan, että taloyhtiön hallituks olisi kaikessa viisaudessaan päättänyt edetä käräjäoikeuden ja haastemiehen kautta, isännöitsijä olisi voittanut, voinut lähettää mulle WhatsApp-viestin tai sähköpostin, että kilautakko tänne päin, kun on sopiva aika, että mahdollisesti sun vuokralaisen kanssa on vähän ongelmia. Vuokranantaja-omistajan kannalta tällaiset taloyhtiöt on huonoja sen takia, että niistä aiheutuu tarpeetonta työtä ja sählinkkiä ja sitten hyvät vuokralaiset voi nostaa kytkintä, kun taloyhtiössä on sellainen yleisilmapiiri, että he ei asukkaina ole sinne tervetulleita. Kolmas erityisesti sijoitusasutonsa oman kotipaikkakuntansa ulkopuolella omistavan asuntosijoittajan haitta on nämä erilaiset taloyhtiön kokous- ja viestintäteknologiat. 90-luvun lopulla pidin puhelinkokouksia sillä tavalla, että muissa maissa olevan organisaation jäsenet osallistu samaan kokoukseen ja agendat, kokouskutsut ja materiaalit oli auki siinä läppärillä puhelimen vieressä. Jos joku olisi mulle silloin sanonut, että 2020-luvulla valtaosa taloyhtiökokouksista niihin tulee kutsu paperipostilla ja Sinne saavutaan fyysisesti paikan päälle ja kaikilla on mukana ne paperi, kirjalliset paperimateriaalit, joita sitä kokousta varten osallistuville on etukäteen lähetetty. Valitettavasti tällainen on täysin arkipäivää, eli ulkopaikkakuntalaiselle tähän taloyhtiön hallinnointiin ja yhtiökokouksiin osallistuminen on tällä tavalla vähän työlästä, eli aina pitää useampi tunti varata siihen autoiluun ja kahvi. Neljäs asia on, että tällaiset hallinnolliset rutiiniprosessit puuttuu kokonaan taloyhtiön hallinnointikäytännöstä. Eli jokainen yksittäinen perustapahtuma on aina uniikki prosessinsa. Eli kun tulee uusi vuokralainen, niin se, että miten saadaan se nimi siihen oveen ja sinne alakerran ilmoitustaululle, niin se on aina erilainen järjestelyrumpa, millä se siihen saadaan järjestymään. Vuokralainen kysyy, miten internetin saa toimimaan, niin siihen ei ole olemassa valmista dokumentoitua ohjetta, joka löytyy sieltä asunnon kansiosta tai sieltä taloyhtiön nettisivuilta, vaan aina selvitellään, että mikä se on. Ja mikäli vuokranantaja-osakas on sen kaksi vuotta sitten selvittänyt, niin siinä välissä taloyhtiö on vaihtanut äh, internetliittymätoimittajaa, mutta siitä ei ole lähetetty tietoa vuokranantaja-osakkaille. Muita käytännön rutiiniprosesseja, mitkä tuntuu aina olevan uusia ja täysin yllättäviä taloyhtiöiden hallinnoista vastaaville, on se, että Miten tehdään vesimittarien luku ja vesilasku siinä yhteydessä, kun vuokralainen vaihtuu keskellä vesimittarin luenta kautta? Miten vuokralainen saa autopaikan, miten se dokumentoidaan, miten varmistetaan, että siitä tulee maksuja. Näitä vuokralainen joutuu kyselemään sieltä naapureilta, että missä talopesulla on ja miten saunavuorot varataan. Ja yksi vuokranantaja-osakkaan painajainen on myös se, että miten nämä häkkivarastojen numeroinnit on sotkettu taloyhtiössä sillä tavalla, että numerot ei vastaa asuntojen numeroita. Ja sitten kun tulee se uusi vuokralainen ja hän menee sinne häkkivarastoonsa ja toteaa, että hänen asuntoonsa vastaavassa häkkivaraston ovessa on lukkoja, varastoon puolilla on tavaraa niin siinä on taas vuokranantaja osakas ihmeissään selvitellessään, että mikä on taloyhtiön häkkivaraston jakokäytäntö. Ja siihen kun antaa ohjeeksi, että ota sieltä mikä tahansa vapaa varasto, niin puolen vuoden päästä vuokralainen soittaa, että hänen lukkonsa on murrettu ja tavarat nostettu käytävälle ja nyt siellä hänen häkkivarastossaan on jonkun toisen tavarat ja uusi lukko siinä ovessa. Nämä kaikki on sellaisia ihan perusrutiini tekemisasioita, jotka aiheuttaa vuokranantajalle ihan turhaa ajankäyttöä ja silloin kun pitää sitä omaa toimintaa kasvattaa ja tehdä tarjouksia ja neuvotella rahoituksesta ja neuvotella hyviä diilejä, niin tällaisten ihan arjen rutiiniasioihin, joille siellä taloyhtiön hallinnossa maksetaan palkkaa sekä isännöitsijälle että palkkiota huoltoyhtiölle, että nämä hommat toimisivat. Niin kun vuokranantaja joutuu näitä aina vetänä selvittelemään, niin sellaisen taloyhtiön, jos pystyy välttämään, niin vapauttaa paljon sitä omaa ajankäyttöönsä. Ja toistepäin, jos pystyy löytämään sellaisen taloyhtiön, missä kaikki tämmöiset ihan perusrutiinit on hyvässä järjestyksessä, niin silloin säästää paljon aikaa, paljon enemmän lisäarvoa tuottaviin ja näistä rutiiniprosesseista vuokranantajan kannalta kaikista vahingollisin on tämä muutostyö ilmoitusprosessi. Eli parhaimmillaan mä oon saanut taloyhtiöltä ilmoituksen, että remontin voi aloittaa kolme kuukautta sen jälkeen, kun remontti on valmistunut ja uusi vuokralainen on remontin jälkeen muuttanut asuntoon. Palaan siihen, mitä alussa sanoin, eli hallituksen tehtävänä olisi hyväksyä sen taloyhtiön strategia ja valita ja erottaa toimitusjohtaja eli isännöitsijä sen strategian toteuttamiseen. Isännöinnin yhtenä tärkeänä osa-alueena on tällaisten hallinnollisten rutiinien toteuttaminen, joita tässä kuvattiin ja sen lisäksi tietysti kirjanpito ja vastikelaskutuksen ja reskontran seuranta. Mutta isännöitsijän ei tulisi olla pelkästään hallinnollinen resurssi. Asuntosijoittajan kannalta kaikista pahin kombinaatio on sellainen, jossa taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja on sen taloyhtiön kunnossapidon ja hallinnon kannalta taitamaton, mutta erittäin ahkera. Ja siinä on tällainen lepsu isännöitsijä, josta tulee sen taloyhtiön toimitusjohtajuuden sijasta sen hallituksen puheenjohtajan kaikupohja. Silloin saadaan eniten vahinkoa aikaan lyhyessä ajassa. Nyt on tulossa nämä Basel 4 säädökset ja vielä käytännön toteutus on jollain tavalla hämärän peitossa, mutta erilaisia ääriesimerkkejä on kuulunut jopa sellaisten kaupunkien suunnasta kuin Turku ja Jyväskylä, ja Oulu, jossa ihan hyvin hoidettuja ja hyvillä sijainneilla ja maksukysiltä taloyhtiöiltä on pankkien toimista evätty taloyhtiölainoja saneeraushankkeisiin. Aika näyttää, onko nämä yksittäisiä esimerkkejä vai tuleeko niistä enemmän, poik enemmän sääntöjä kuin poikkeuksia. Sen lisäksi nykyisessä hallitusohjelmassa on selvitys tästä taloyhtiölainojen, eli myöskin saneeraukseen otettujen taloyhtiölainojen vuokranantajien verosuunnitteluhyödyn tai verovähennyshyödyn poistoselvityksestä. Eli tässä on sellaisia muutamia lähitulevaisuuden mahdollisia riskejä tai mahdollisia faktoja, jotka entisestään Vaatii siltä isännöitsijöiltä paljon enemmän osaamista, kun mietitään, että miten saadaan niissä taloyhtiöissä näitä välttämättömiä saneerauksia jollain tavalla järkevästi rahoitettua ja toteutettua sillä tavalla, että nämä kaikki erilaisten sääntelyviranomaisten ja politiikkojen mahdollisesti tekemät päätökset, jotka huonontaa sitä taloyhtiöiden tilannetta ja kasvattaa asumisen kustannuksia, niin miten nämä kaikki huomioidaan sillä tavalla, että löydetään uusia mahdollisia keinoja, miten se taloyhtiön talous saatetaan maaliin. Eli vaikka tämän listan asioista osa tuntui hyvinkin pieneltä pilkun viilaamiselta, että kuinka suuri merkitys sillä nyt sitten on, että tuleeko se yhtiökokous kutsu paperipostina vai sähköpostina, niin ne voi tuntua tosi pieniltä, mutta kokonaisuutena, kun näitä asuntosijoituskohteita hakee, niin pitäisi pyrkiä löytämään sellaisia asuntoja, sellaisia sijoitusasuntoja taloyhtiöistä, jotka on hyvin hoidettuja. Eli sellainen huonokuntoinen asunto, niin sen remontoiminen ei ole ongelma, vaan sen pystyy, kunhan päätöksen tekee ja rahoituksen hoitaa, niin yksittäinen asuntosijoittaja viemään maaliin asti ja saamaan sillä tavalla arvoa sille omalle asunnolle. Mutta mikäli se hieno, hienosti remontoitu asunto sijaitsee huonosti hoidetussa ja hallinnoidussa taloyhtiössä, niin usein valtaosa siitä työstä menee hukkaan tai sen potentiaali jää saavuttamatta. No, miten sitten saa selville, että mikä on huonosti ja mikä hyvin ja mikä hyvin huonosti hallinnoitu taloyhtiö? Rahamedian Johanna Pöysti kirjoitti tuodessaan blogissaan, että tämä varallisuuden kasvattaminen ei ole maratoni, vaan se on pitkä ultramaratoni. Ja tätä samaa ajatuslogiikkaa pitäisi asuntosijoittajan malttaa noudattaa, eli pitää vaan tehdä töitä ja käyttää aikaa siihen, että etukäteen selvittää niitä oman mikromarkkinan taloyhtiöitä ja sieltä voimii niitä hyvin hallinnoituja taloyhtiöitä omiksi potentiaalisten tulevien sijoitusasuntojen taloyhtiökohteeksi. Selvittelytyötä voi tehdä viemällä koiraa lenkille siihen taloyhtiön ympäristöön tai pyörittämään, pyörähtämään siinä taloyhtiön pihassa ja jututtamalla sen asukkaita. Ja jos rapusta pääsee sisälle, niin katsomaan vähän, että missä kunnossa raput on ja mitä ilmoitustaululla näkyy. Ja sitten kun taloyhtiöstä tulee joku asunto myyntiin, niin käy näytöllä, tutustuu välittäjään, kysyy välittäjältä, kyselee muutenkin välittäjiltä ja sitten kun on siellä näytöllä, ottaa ne taloyhtiön paperit, tutustuu niihin papereihin, soittaa isännöitsijälle, juttelee isännöitsijän kanssa, verkostoituu sen isännöitsijän kanssa Katsoo, onko hallituksen puheenjohtajan puhelinnumero tai sähköposti saatavilla, juttelee hallituksen puheenjohtajan kanssa. Eli hankkii etukäteen mahdollisimman paljon tietoa siitä taloyhtiöstä ja niistä taloyhtiöistä, mitkä on ensin tällaisen kirjoituspöytäselvitystyön kautta katsonut, että näistä voisi löytyä kiinnostavia asuntosijoituskohteita, niin sen jälkeen käy selvittämässä, että mitkä niistä taloyhtiöistä on hyvin hallinnoituja. Työtä ja aikaa tämä vähän vaatii, mutta ei se tehtävänä ole suinkaan mikään sellainen, joka vie viikkokausia ja kuukausia kokonaisaikamäärässä, vaan eli pitää vaan tehdä sitä jalkatyötä, juosta sitä ultrapitkää maratonia rauhalliseen tasaiseen tahtiin matalalla askeleella, varmistaa, että pääsee sinne maaliin asti. Jos oot vielä mukana, arvostaisin kovasti, että tökkäät sitä peukkua. Viikon päästä jatketaan. Morjesta!